10. 5, 4, 3, 2, 1. Mene. Vasen täys 30. Oikea täys suppu 81. Pitkä oikea nopea aukee. Vähän oikealle 60. Lyhyt vasen eri mene 30. Vasen eri 20. Lyhyt oikea eri pidä ja vasen eri 50. Lyhyt oikea K jatkuu helppo. Ja vasen helppo rytky 120. Lyhyt vasen helppo yli 80. Oikea vasen hidas shikaani 20. Oikea helppo 40. Vasen helppo 30. Lyhyt vasen eri pidä ja pitkä oikea eri 2 osaa. Ja puoli pitkä vasen K 60. Rytky, pitkä oikea K, 50. Pitkä vasen helppo loiva alku, 30. Vasen eri, 180. Oikea K, mene, 100. Vasen helppo pidä, 40. Lyhyt oikea eri, mene, 200. Oikea helppo, huomio ja roikea laita 80, lyhyt vasen hidas. Ja oikea helppo 100. Vasen helppo yli 70, huomio, rytky 10, pitkä vasen nopea. Ja oikea helppo yli rytkyn 30. Vasen helppo ja piru pitkä oikea eri 220. Pirun pitkä vasen nopea 60. Oikea eri 150. Alussa rytky, oikea nopea mene 150. Pitkä vasen helppo rytky 70. Vasen K 30. Oikea helppo 40, pitkä oikea K, 100. Vasen helppo, 50. Pitkä vasen eri, paha rytky keskellä. Jarru 20, pitkä oikea nopea. 60. Vasen eri, 60. Vasen oikea hidas, shikaani. 80. Lyhyt vasen K, paha sumppu ja oikea eri. 30, vasen nopea. 50. Oikea täys. 50. Oikea nopea. 40. Lyhyt vasen nopea aukee, pitkä helppo. 50. Oikea K, mene. 150. Vasen nopea. 40. Oikea helppo pidä ja vasen helppo älä rytky. Ja lyhyt oikea eri sumppu. Ja vasen eri aukee. 60. Oikea täys 70. Oikea K. Huomio. Jarru 40. Lyhyt vasen eri. Ja oikea älä ja lyhyt vasen nopea ahdas. 31. Lyhyt vasen täys 10. Lyhyt oikea K. Ja vasen täys 80, vasemmalle 40, vasen K, rytky 60, vasen laita, oikea vasen hidas. Vähän oikealle 40, oikea eri 60, pitkä vasen eri yli 70, oikea helppo pidä ja pitkä vasen helppo 70, vasen oikea hidas shikaani. Ja oikea täys 20, lyhyt vasen eri pidä ja oikea helppo 81. Lyhyt oikea eri heti, lyhyt vasen K 150. Vasen helppo, rytky 60, vasen oikea hidas shikaani 20.
Pitkä oikein helppo, huomio jarru, vasen taka, tiukka, pienelle aukee. 101. Huomio rytky, vasen helppo, kirraa aidalta, K. Ja oikein täys, 30, oikein K. 20, vasen helppo yli, 40, oikein nopea, 30, vasen hidas, 50, oikein K ja vasen täys, 60, huomio oikein helppo yli ja vasen eri ja lyhyt oikein K, 30, oikein täys, 40, lyhyt vasen eri jatkuu, helppo huomio jarru, risteys, pitkä oikein hidas, aukee, jatkuu, pitkä helppo kirraa eri, 30, lyhyt vasen helppo paha suppu, 40, oikein helppo, 61, jarru, nyppy 20, vasen nopea, vähän oikealle 60, paalilta oikein helppo ja pitkä vasen täys, jarru 30, oikein K, älä, ja vasen K, 81, rytky lyhyt oikein K, älä likaa, ja vasen helppo, ja oikein helppo yli, älä 20, vasen K, 61, lyhyt oikein K, älä paha sumppu likaa, 10, risteys oikein eri aukee, 50, oikein helppo, huomio rytky, vähän oikealle 30, vasen hidas, liukas, ja lyhyt oikein eri, 40, oikein hidas, hämää, älä, 20, vasen helppo, 40, nyppy vasen laita, sido, hyppää, 40, lyhyt vasen eri ja oikein helppo yli keventää, 20, lyhyt vasen K ja oikein helppo, 60, pitkä oikein helppo, sumppu, 30, oikein hidas, 30, pitkä vasen hidas, älä, ja oikein hidas ahne, 20, risteys, vasen hidas, maali, 10, vasen nopea, 08, 4 sekkaa otettiin tuohon. Kiitos. Kiitos. Joo, kyllä se paranee.